Tasapainopuomi, kiipeilytorni, ponnupatja, trampoliini ja liukumäki ja kaikki tämän vedessä ihan uimarannan lähellä. Siinä luettelo ihanuuksista, josta voi vaan kuvitella, että miten erityisen ihanilta ne näyttää mukulan silmin katsottuna. Näyttää varmaan aivan taivaalliselta. Tämmöinen vesipuisto on nyt kesälomalaisten uusin houkute, Splash Action vesipuisto. Ja semmoinen on noussut Kaukajärvelle ihan siihen Melontastadionin huitteille. Katri Rausko, aamun reporterimme, on sinne päin lähtenyt jo tuossa aamusella, varhaisaamusella, kun ei ollenkaan vielä aurinkokaan paistanut, oli aika harmaata. Puhuttiin siitä, että noinkohan mahtaa mennä vesialueelle ollenkaan, ja Katri oli sitä mieltä, että ei, kyllä hän ihan vaan jää rannalle seisomaan ihan tyylikkäästi ja pysyy siinä sitten kuivana. Mutta sen verran mun korviini tuolta jo taustalta jotakin kantautuu, että noinkohan on reppana nyt kyllä roudattu jonnekin veneeseen, semmoista ääntä kuuluu, vai mitä siellä tapahtuu? Kyllä on reppana roudattu veneeseen. Tässä on puikoissa Turkka Mäkinen, joka vastaa siis Splash Actionin markkinoinnista. Ja siellä on toimitusjohtaja laitettu nyt kokannokkaan ja kohta siellä kolmas osakas meinaa täräyttää hänet jonkin sortin niin kuin, taivaan tuuliin, mutta venakkaa pojat sekunti. Mä nimittäin haluan hetken aikaa nyt maalailla kuulijoillekin, kuinka messevissä oltavissa sitä ollaan. Kaukajärven rannalla leppee heinäkuinen tuuli. Tänään on heinäkuukin saatu käyntiin. Aurinko paistaa, melojat viuhuu tuolla järven selkää pitkin. Jotenkin tuntuu, että on tullut pitemmällekin noista Tohlopin toimisto-olosuhteista kuin vaan tämmöisen lyhyen automatkan. Ennen kuin me päästetään kaverit, aikuiset miehet leikkiin, niin kerro nyt Turkka Mäkinen, mikä on humpan juoni, että kuulijatkin tietää elää mukana. Et mitä noi kaksi nyt tuo pelleilee? Eli siellä Otto hyppää kohta tuosta meidän kiipeilytelineen päältä ja Peetu on tuossa ponnupatjan kärjessä ja ideana on saada tietenkin Peetu siitä liikkeelle. Ja kiipeilytelineltä kun hyppää tuollainen 100-kiloinen äijä, toinen lentää aika komeassa kaaressa kohta veteen. Joo, tässä on siis muutama kuivaharjoitus jo tehty ja tosiaan Peetu tuossa kattelee tolleen, muikeesti se hymyilee, olisi halunnut sanoa, että pelonsekoisesti, mutta ihan ilosena on 20-asteinen Kaukajärvi hellii kavereita, että sen kun pomppaavat vaan, annetaanko me Viitalanotolle nyt merkkiä, että sen kun annat vaan 100 kilolla kaverille vauhtia. Noniin, an tulla. Sieltä se hyppää, korkealta. Sä sanoit, ettei roisku, mutta kyllä roisku. Komeestiko lensi, Peetu? Joo, käytiin korkealla. Mahtava fiilis. Toi plästiponnupatja toimii hienosti ja pääsee korkealle. Siinä on siis semmoinen idea, että kun toinen hyppää tuolta metrien korkeudesta tuon kumipatjan toiseen päähän tai ilmapatjan toiseen päähän, niin sitten tämä, joka on toisessa päässä, niin sinkoutuu aika korkealle. Te olette tietysti jotain enkkojakin täällä tehneet, niin kuinka hyvä toi äskeinen ponnu ja hyppy oli? No sanotaan, että se jäi johonkin semmoiseen pariin metriin, että paras on ehkä semmoinen 3 metrin korkeuteen, mitä nousee. Se on jo aika korkealle. Kaveri killuu tuo Kaukajärvessä siis ja me ollaan turvallisesti kumiveneen kyydissä. Nyt mä pyydän sua, että me kerta vielä, niin saadaan komea lässäytys vielä kerran tähän lähetykseen. Onko tää Turkka Mäkinen ykkösjuttu teidän vesipuistossa? Just tää, mitä noi miehet tekee? Kyllä tämä lapsille tuntuu olevan just se juttu, että yllättäen kun siinä pääsee kaveri heittämään ilmaa ja sitten varsinkin just siinä kun itse pääsee olemaan patjan päässä, niin kyllä se on vaan oikeasti huikea fiilis, kun on ilmalennon kaverilta. Teillä on avajaisviikonloppu vasta edessä, mutta sen verran tätä on jo testattu, että olette varmaan jonkin sortista kiljuntaa tonne kuulleet. Niin kerros nyt semmoisia autenttisia kävijäkokemuksia. Miten ne muksut ensimmäisenä sanoo? Vaihtelee aika paljon itse asiassa, mutta kyllä se pääasiassa on toi trampoliini, kiipeilyteline ja sitten tämä meidän ponnupatja. Jotkut sanoo, että taas tasapainopuomi, siinä on kiva tasapainolla kaverin kanssa kisaa ja jotkut sanoo liukumäki, että kaikki on hyvin osunut siis, että jokaiselle löytyy jotain. Joo, nyt ne on siellä uudestaan asemissa taas valmiina paikan päällä. Siellä on Otto Viitala ylhäällä ja Joo, ja sitten Peetu tuossa kärjessä valmiina. Eiköhän anneta tulla kertakiellon päälle. Joo, siitä vaan. Toinen pomppaa ja toinen lässähtää takapuoli edellä. Lämpimältä se vesi tuntuu silloin, kun se lentää. Mennään nyt kysyyn, kävikö korkeammalla? Mitäs sanot? 30 senttiä korkeammalla. Noin tarkalla silmällä mitattuna. Hyvä. Eikö niin, että lapsi on terve leikkiessään, mutta niin näyttää olevan aikuinen mieskin. Jääkää pulikoimaan, pojat.
Sen verran pistetään vielä Turkka Mäkisen suun eteen mikrofonia, että kerron nyt teidän avajaismenoista. Eli meillä on avajais tulossa nyt ensi viikonloppuna lauantai-sunnuntai. Pidetään puistoa auki 11.6. ja siinä Peesipuiston lisäksi tietenkin niin meillä on muun muassa zorpallo, eli laitetaan veteen sellainen iso pallo, mihin pääsee sisälle ja pääsee sitten siinä veden päällä menee pallolla. Ja katsotaan vielä, että saadaanko ohjaajat noihin sumopainipukuihin, mitä on kanssa povattu, että tulisi paikalle ja ne tulee sitten oman firman eli Great Sportsin kautta tähän ohjelmaan ja sumoja ja zorpalloa pääsee ilmaiseksi kokeilemaan, mutta puisto on sitten taas normaali pääsymaksu. Ei taida enää nykymukulalle riittää se puinen laituri rannassa. No sanotaan näin, että kun tuossa katsoo edelleen ja muistaa kun itse on tällä samalla laiturilla kikkailu parikymmentä vuotta sitten, niin kyllä ne silti innostuu leikkiin tuossa laiturin alla ja hyppimään, pomppimaan. Siinä keksii yllättävän paljon ja yleensä ei tarvitse välttämättä kuin sen pallon mukaan. Eli mennään pallonhippaan vedessä ja sitä on sovellettu hyvin meidän puistoon myös. Niin, että tämä on tämmöinen lisämauste sitten loppuviimen kuitenkin. Kyllä, että on hyvä lisä ja siis moni lähtee sen takia just sillä. Meillä on kausikorttikin 79 € koko kesältä, että pääsee mahdollisimman huokeasti kuitenkin muksutkin, ketkä haluaa päivittäin täällä käydä. Koska jos maksat aina sen 4 € puolesta tunnista, niin sitä tulee kesän mittaan aika paljon. Teidän paras sisäheittäjä taitaa olla sää. Kyllä, ehdottomasti. Että tuossa toissa päivänä, kun pidettiin just auki, niin keli oli mitä mainio ja porukka oli tosi hyvin paikalla, niin kyllä se vaan, että jos aurinkoinen keli ja päälle 20, niin silloin on kaikki rannalla. No niin, taitaa olla vähän niin kuin tämän päivän ennusmerkit siitä tämän miehen suusta kuultuna. Koitetaan päästä rantaan saakka ja jätetään nyt ne on vaihtanut kavereita. Antaa mennä nyt vaan, nyt toinen hyppää ja toinen lentää. Vieläkö saadaan läiskähdys tähän lähetykseen? Hetki vartoillaan. Kyllä. Ja sieltä se tuli. Siitä tuli.